Joo, tämmöiset motivaatiolaput saatiin. Irtisanomisilmoitus. Työsopimuksen päättymispäivä 30.4.2005. Joo, ja niin kuin tässä lapussa lukee, niin minä olen Möttösen Ari Paltamon Vapon sahalta ja olen ollut töissä siellä kohta 21 vuotta. 23. marraskuun viimeinen päivä menin töihin sinne. Vapohan aloitti sahauksen Paltamossa vuonna 1966 Autioniemessä. Sitten vuonna 1984 Vapo osti paikalliselta yrittäjältä konkurssiin menneen sahan ja jatkoi siinä sahausta. Jatkanut näihin asti ja nyt tosiaan ensi päivä huhtikuun viimeinen päivä pannaan miilut kiinni. Minä olen koko ajan kun Vapolla ollut, niin olen ollut suurin piirtein sahurina eri sahakoneilla. Ja nyt viimeiset puolikymmentä vuotta osa-aikaisena teräasettajana, 2 viikkoa kerrallaan aina. Työ meillä on eläimellisen raskasta. Suurin piirtein miesvoimalla käypä, että onhan siellä tietysti sähkömoottorit, jotka teriä pyörittää ja muutama kuljetin, mutta muuten siellä lihasvoimalla pelaa hommat. Ja työ on yksipuolista ja erittäin kuormittavaa, että siellä jätkät on suurin piirtein rampoja kaikki ja työolosuhteet on melko huonot. Hallissa ei ole minkäänlaista lämmitystä eikä ilmanvaihtoa, ei pölyn eikä purun poistoja. Jos ulkona on 30 pakkasta, niin kuin monesti on täällä päin, hallissa on saman verran. Mutta ei auta, siellä on tehtävä. Sitten minä olen ollut työsuojeluvaltuutettuna suurin piirtein koko ajan, kun on ollut Vapolla. On työnantajan kanssa otettu yhteen työolosuhteista ja monesta muusta asiasta. Pieniä parannuksia on saatu aikaan. Esimerkiksi lämpöhaalarit talvella, turvakengät, työkäsineet ja työvaatteet yleensä. Mutta sitten tämä kynnyskysymys on ollut viime vuosina justiin tämä työpaikan ilma, minkälainen se on. Siellä on 20 vuoden aikaiset pölyt. Talvella käytetään jääestoa, joka leviää työpaikan ilmaan paineilmavehkeiden välityksellä. Sitä kun päivän nuuhki 98% isopropanolia, niin siinä on krooninen krapula sitten ilmalla. Ei maa mitään. Ja toimitusjohtaja Hilli oli käymässä sahalla silloin, kun hänet valittiin uudeksi toimitusjohtajaksi. Tuli puhetta tästä. Minä satuin sanomaan hänelle sitten, että niin, jos tämä olisi navetta ja me oltaisiin lehmiä, niin te olisitte vankilassa joka jätkä. Että eläinsuojelulaki on kuitenkin sen verran tiukka, että niin tämmöisessä olosuhteessa ei pidetä kenenkään lehmiä, mutta niin sahakulijoille se kyllä käy, että ei muuta kuin painetaan vaan markkaa tai euroa, niin kyllä se kapitalistin kukkaro. Sitten tämä nykyinen toimitusjohtaja lanseerasi meille uutta ajatusta nimellä Meidän tie. Kalliit konsulttifirmat kierteli kaikki Vapo-yksiköt, selostivat meille, miten tästä hyvää tulee ja miten meidän täytyy toimia, että niin siellä esiteltiin visiot ja missiot, missä mennään ja kuinka tästä tulee hyvää. Esimerkiksi
ennakoiva, aktiivinen ja rehellinen tiedottaminen kuuluu Vapon arvoihin. Ja tämä oli hyvä esimerkki tämä meidän irtisanomisjuttu. Se oli, lehdistöön tuli elokuun loppupuolella. Syyskuun 9. päivä tuli ensimmäisen kerran johdon taholta meille tietoa, että saha loppuu. Silloin saatiin myöskin nämä irtisanomislait. Että se siitä ennakoivasta ja aktiivisesta ja rehellisestä tiedottamisesta. Ja siinä myöskin siinä Vapon arvoissa mainostettiin vastuuta ihmisestä, työntekijästä, yhteiskuntavastuuta, niin kuin nykyään hienosti sanotaan. Vapon yhteiskuntavastuu perustuu suurilta osin siihen, että osakkeenomistajat on tyytyväisiä, työmiehistä ei niin väliä. Kun ne on uusiutuva luonnonvara, niitähän saa. Mutta sijoittajat on tyytyväisiä, niin silloin on kaikki hyvä. Tämäkin kuvastaa sitten johdon suhtautumista tähän toimintaan, että meidän raaka-aineen hankinta Venäjältä on tullut paljon puuta, laatu ollut sitä sun tätä. 1 kuukauden erä tuli suoraan sanoen täyttä paskaa. Tukki oli valmiiksi sinistä ja lahoa. Ja laatu oli tosi huonoa. Sitten vielä kysellään, että miksi sahatavaran laatu on näin huono. Miten sinä paskasta sokeria saa? Tämä lakkauttamispäätös ei meille tullut yllätyksenä sinänsä, että tämä on ollut vireillä jo vuodesta 1991. Silloin käytiin ensimmäiset YT-neuvottelut ja silloin saatiin uusi yksikön johtaja, jonka tarkoituksena oli ajaa Paltamon saha alas. 1991 siitä ei sen kummempia tullut ja sitten 1999 tuli tilanne uudestaan ajankohtaiseksi ja silloin käytiin jo tiukempaa vääntöä. Ja tämä yksikön johtaja, minun mielestäni hänellä oli jo periaatekysymys, että Paltamon saha pitää saada lakkautettua. Ja kuitenkin onnistuttiin vääntämään jatkoaikaa meille vuosi kerrallaan aina. Ja johtajalla ei riittänyt paukut siinä vaiheessa, että olisi saatu lopetettua tämä homma. Silloin saatiin muutamia vuosia jatkoaikaa ja suurilta osin perustuu tähän VR-ratapölkkytilauksiin, joita me tuotetaan ja suhteellisen hyvällä voitolla vielä. Ja nyt 2004 kesäkuun alussa alkoi uudet YT-neuvottelut ja sillä aikaa tämä yksikön johtaja silloinen on nykyään Vapo Timberin toimitusjohtaja ja valtaa tietysti siinä määrin enemmän, että YT-neuvottelussa ei päästy työntekijöitä tyydyttävään tulokseen ja niiden perusteella päätettiin lopettaa saha, mutta jotenkin jäi semmoinen maku hommasta, että tässä oli toimitusjohtajan kasvojen pelastamisoperaatio, missä se ei onnistunut 5 vuotta sitten, niin se nyt runno väkisellä tämän läpi. Irtisanomistilaisuudessa nykyinen yksikön johtaja ennen irtisanomislappujen jakoa näytti meille alkuvuoden ja edellisen vuoden tuloksen. Se oli Paltamon sahan osalta reilusti voitollinen. Tappio ei ollut tuotettu yhtään senttiä. Yksityinen tässä tilanteessa ei olisi lopettanut sahausta, se olisi ottanut rahat pois sieltä, mistä ne saa. Paltamon kokoisessa pitäjässä 23 työpaikan luottaminen on iso asia. Helsingin mittakaavassa se vastasi 4000 ihmisen irtisanomista, työttömäksi jäämistä.
puunjalostus, yleensä teollisuus tällä paikkakunnalla on olematonta. Korvaavia työpaikkoja ei ole näkyvissä missään. Vapo lupasi meille 2-3 työpaikkaa Lieksan sahalta. 200 kilometriä täältä matkaa yhteissuuntaan. Seuraavalla viikolla tuli ilmoitus, että Lieksassakin alkaa YT-neuvottelut, sieltä vähennetään 40 henkeä. Se siitä korvaavista työpaikoista. Ja monelta on mennyt tämän rupeaman aikana terveys, niin kuin esimerkiksi itse henkilökohtaisesti, niin olkapää toinen on leikattu ja toinen leikataan ensi viikolla. Yksipuolisesta työasennosta ergonomia on semmoinen, että siinä on staattinen jännitys koko ajan sama. Aiheuttaa kaikenlaisia vaivoja. Selkävaivat yleisiä. Samoin hengitysvaivat sitten täällä pölystä ja jääestoaineesta johtuen. Se oli hyvä tämä toimitusjohtajan lanseeraama Meidän tie. Yksi työntekijä sen keksi, että meidän tie kortistoon vie. Ja siellä sitä ollaan.